Nostonaru meinas jumittaa oksiinkin. No niin. Täällä ei ole kuin 14 astetta lämmintä, että nyt ei tarvii poikastenkaan huohottaa ihan helteessä. Tässä taitaa olla tämä suurempi poikanen. Komea kummik. Pääset sinne Arin käsittelyyn. Renkaat jalkaan, metallirengas ja sitten lukurengas, jota pystyy sitten jopa valokuvista tai kaukoputkella lukemaan. Ja mittailemalla sitten todennäköisesti Ari saa määritettyä myöskin sukupuolen sitten. No niin. Hissi lähtee alas. Onko se taas kiinni jossain oksassa? En saa kyllä alas. Se on toinen mahdollisuus. Tuuli painaa narua tonne oksiin. No niin, nyt on poikainen onnellisesti jo alhaalla. Tuulee sopivasti puuta päin, niin meinaa nostonaru tarttua tonne oksiin. Sitten on pienemmän vuoro. No niin. Heinä on nokka täällä. Pussikin on ihan sopivalla ystäviä.
Joo, tässä sääksenpesien tarkastus ja rengastuskin on vähän vielä alkutekijöissä. Itsekään en ole rengastanut vasta kuin yhden poikueen ja Arikin oli rengastanut vasta pari poikuetta ja Arin tarkastamissa pesissä oli ollut myöskin nyt tuhoutumisia, että todennäköisesti on sitten saalistajat päässeet niinku nappaamaan pesiltä poikasia ja taisi olla Arin toisella pesällä oli sitä pesän läheltä löytynyt aikuisen sääksen jäänteet, eli oli joutunut saaliiksi. Ja se on tätä luonnon kiertokulkua, että osa eläimistä on olemassa sitä varten, että niistä on ravintoa sitten taas jollekin toisille. Tämä pesä näyttää tosi hyvää kuntoiselta, ei ole mitään tippumisen vaaraa, että jos vaan puu pysyy pystyssä, niin kyllä tää palvelee vielä pitkään. Tämähän on nyt 7. vuosi, kun ollaan tällä pesällä touhuamassa. Ensimmäinen vuosi oli se, jolloin ei ollut poikastuottoa, mutta nyt muina vuosina on ollut. Tämän kevään erikoisuus tällä pesällähän oli, että kun koiras tuli tänne paikalle ja sitten naaras viipyili siinä tulemisessaan, niin tänne ehti tulla jo pari morsianta ehdokkaaksi. Mutta sitten kun pesäemäntä tuli paikalle, niin morsiamet joutui kyllä väistymään. Ja pesintä jatkuu sitten ihan entisellä mallilla. Ja viime vuoden erikoisuus oli sitten se, että just ennen poikasten muutolle lähtöä, niin joksikin aikaa tälle pesälle tuli toinen poikue. Eli kun oli 3 poikasta täällä ja sitten vielä tuli 3 poikasta lisää. Ja Manu tarjoili ruokaa kyllä kaikille sitten. Tämmöisiä juttuja ei kovinkaan helposti saada selville ilman näitä kamerapesiä. Hämähäkin seittäjä näkyy olevan täällä kameroissa. Sääksellähän Suomessa menee tällä hetkellä aika hyvin, että uusia pesäpaikkoja putkahtelee koko ajan. Että myös Pohjois-Karjalassa uusia paikkoja tulee. Sääksihän tulee sukukypsäksi vasta 3–5-vuotiaana ja rupeaa ensipesintöjä tekemään. Nämäkin poikaset, niin ne ei tule ensi vuonna vielä Suomeen ollenkaan, vaan pysyttelevät siellä etelässä. Nyt oikeastaan noiden lukurengastusten avulla on sellaistakin uutta tietoa saatu, että osa
2-vuotiaista, eli ensi vuoden puolella toisella kalenterivuodella olevista linnuista, niin saattaa Afrikasta nousta kuitenkin tonne Välimeren tienoilla käväsemään ja palaavat siitä sitten taas talvehtimaan takaisin sinne Afrikkaan. Sää täällä Ilomantsissa on tosiaan pilvinen, nyt ensimmäisiä sinisiä reikiä pilviverhossa näkyy ja lämpöä ei ole kuin 14 astetta, että venekyyti oli ihan vilposa. Oikaisille kun laitetaan lukurenkaat, niin se itse rengastustapahtuma vie pikkusen enemmän aikaa, kun metallirenkaan saa aika nopeastikin laitettua oikaisen jalkaan, mutta sitten lukurenkaan pujottaminen ja sitten myöskin että kun siihen laitetaan saumaan sitten liima, niin täytyy se liimankin antaa vähän kuivahtaa. Niin aikaa kuluu pikkusen enemmän, mutta poikasilla ei ole tuolla mitään hätää eikä minullakaan tässä ole. Tässä on ihan hyvä asento seisoskella. Muutama päivä sitten tosiaan kun yhden poikueen rengastin, niin narujen kanssa vähän sekoilin tuolla oksistossa ja muuta, niin huomasin, että ei ole ihan huippukunto, että se ihan rupesi ja oli aika lämmin keli, niin piti ihan melkeinpä levähtää siellä välillä, että pääsi turvallisesti sitten alas takaisin. Tämä pesähän on tosiaan tämmönen spesiaali, melkein helppo, kun tänne pääsee tikkailla tulemaan. Muuta huonoa ei ole kuin tuo, että varsinaiset turvaköydet joutuu tonne vähän kauemmaksi. Tällä minun selän puolella ja sivulla ei ole yhtään oksaa, että tuonne järvelle päin olevat oksat on tässä nyt ainoat, mitkä täällä pesän yläpuolella näkyy. Sen verran voisi tässä ajankuluksi vaikka jutustella tästä meidän lintuyhdistyksestä. Mehän tänä vuonna tehtiin nimenmuutos, eli on oltu yli 50 vuotta Pohjois-Karjalan lintutieteellinen yhdistys. Ja kun tämä lintuharrastus on nyt nykyisin paljon muutakin kuin pelkkää tiedettä. Tiede on toki mukana, mutta paljon muutakin, niin päätimme sitten muuttaa nykysuuntauksen mukaisesti, kun olemme BirdLife Suomi kattojärjestö alla oleva yhdistys, niin tällä hetkellä sitten meidän yhdistyksen nimi on BirdLife Pohjois-Karjala. Ja tähän suuntaan nyt monet yhdistykset on jo nimeä muuttaneet ja osa varmaan tulee perästä ja osassa porukoita taitaa olla vielä niin kuin nimenmuutosta vastaankin olevia. Että perinteestä on helppo pitää kiinni, mutta joskus on järkevää katsoa eteenpäin. BirdLife on maailman suurin luonnonsuojelujärjestö, että
yli 120 maassa toimii. Ja isossa mittakaavassa saa kyllä todella merkittäviä asioita aikaiseksi linnuston hyväksi. Niin Suomen linnusto kuin maailman linnusto niin on kyllä ongelmissa, että on aivan käsittämättömän ja turhan paljon lajeja, jotka on siellä uhanalaisten listalla. Hyvällä työllä joskus aina sitten onnistutaan niitä kantojen kehityssuuntia myöskin muuttamaan. Että tulee myös niitä tuloksia työssä. Paljon on Manu tuonut tavaraa tänne pesään. Melko isojakin kapuloita tuossakin takareunalla. Kapula tippu pitkin pikapuita. Tänä vuonna ei taida vielä olla yhtään ulosteosumaa kameroihin. Että vaara kasvaa sitten, kunhan poikaset vähän suurenee tuosta ja pystyvät vähän yläviistoonkin ruikkaamaan. Niin tänä vuonnahan tällä pesällä oli 3 munaa ja ensimmäinen poikanen kun kuoriutui, niin se sitten nopeasti menehtyi. Eli nyt nämä jäljellä olevat on niinku 2- ja 3-munasta kehittyneitä. Täällähän on vuosittain oikeastaan västäräkki ollut hyödyntämässä tätä kärpäsmaailmaa. Nyt en ole niin aktiivisesti seurannut kameraa, että onko ollut tänä vuonna. Nyt täällä saaressa ei kyllä näyttäisi olevan pesän lähellä yhtään västäräkkiä. Joko poikue on lähtenyt sitten jonnekin muualle. Aha, siellä taitaa olla ensimmäinen poikanen palautumassa. Laita sinne siihen hyvä. Selvisikö sen tämän sukupuoli? No niin, ensimmäinen reissu pesän ulkopuolella on tehty. Mitäspäin sinä siellä on? No niin. Paluu kotimaisen. Katsotaan. Aha. Hetkonen. Jalat irti. Tässä näkyy, eli metallirengas on M80894 ja tää lukurengas H2K. No niin. Ennen vaan.
Ei oo poikasillakaan kuuma. Hyvää kelirengasta. Kylläpä nyt tuulee tuon pussin kanssa. Olisiko mä se turvallisemmin tälle puolelle? Oksia on sielläkin. Ja minäpä rukkasen tänne. Saadaan pussi alas. Tuuli painaa niin kauan. Meni pussi alas lopulta. No niin. Emotkin tyytyy jo tilanteeseen, ei enää kuulu varoitteluääniäkin. No panapa sille toiselle puolelle. Sille puolelle. Sieltä nousi äsken hyvin. No niin. Kaveri takas. Sieltä. Ai niin, mä muistan noissa numeroita katsoa. Elikkä M808 ja 95 ja H3K. No niin. Kaikki hyvin. Seuraajille näkemisiin. Minä lähden tästä alas. No niin, morjens.